Ja heipä hei katsoja! No niin, mä tässä alan esittelemään mun Pleikka 3. Ja mulla on täällä kaverina, mähän olin Marko ja tässä on tämä Juho. Moi katsojat! Ja viimeksi oli siis Santeri ja minä. Ja tossa on siis mun Pleikka 3 tässä. Ja eilen kun mä pelasin Black Opsia sen yhden mun kaverin kanssa, eli Suomi-kanavan kanssa, niin jotkut helkutin tyypit sanoi, että ne jotenkin häkkeroitu ton mun Pleikan ja tälleen oudosti ja sen sellaista. Ja jos teillä on Pleikka, niin pyytäkää mua kaveriksi. Mun nimi on Kapteeni Kalsari 1. Ja mä pelaan vaan yleensä Black Opsia ja tätä Duke Nukem Foreveria ja MV2. Ja mitäs tämä Juho haluaa sanoa? On iloista olla täällä ja minä saan uuden Pleikka 3. Minä saan netin ja minun nimeni on Alien. Ja sen semmoista. Pyytäkää kaveriksi Alien! Niin, ja siinä oli Juhon sanat ja tässä oli siis PS3 esittelyä. Mä voin näyttää nopeasti siihen kaikki pelit. Tässä on mikki. Ja mulla on Call of Duty Black Ops. Mulla on SingStar, joka tuli sen mukana. Sitten mä sain synttärilahjaksi Brothers in Arms. Sitten mä sain Duke Nukem Oi mikä maalikaveri iskee. Niin Duke Nukem Foreverin. Sitten mulla on Call of Duty 4. Ja sit mulla on tämä MV2. Ja ei sen kummempaa. Ja sitten kun ootte kattonut tämän videon, niin menkää Pleikalle ja pyytäkää mua kaveriksi. Ja Ja mua, eli Alien. Eli Kapteeni Kalsari ja Aliens. Ja Alien on mä. Ja mä oon Kapteeni Kalsari. No, moikka! Moi moi!